No niin, morjesta taas. Lähdetään hakemaan vannesahaa. Isä osti semmoisen tuossa. Pikku reissu Etelä-Suomeen tässä yömyöhään perjantai-ilta. Sattuu sinällään ihan hyvä keli ajella, kun perjantaina töiden jälkeen lähettä, niin se on pelkästään pimmeyttä. Niin onpahan niinku taivas kirkas ja pikku rapsakka pakkaskeli. Sentään niin kuin kuiva. Isketään kärri perään ja lähdetään reissuun. Up! Joo, laskevattiin tänne Mäntsälään tänne. Ottaa yötauko ja jatketaan aamu. Rappakka pakkas aamu Mäntsälässä. 8 astetta pakkasta. Tuohon Mersu vähän aikaa lämmetä. Lähdetään eteenpäin. Täyttä valonlyöntä syöttö ja nopeus ja rajan päällä automaattisesti pysähtyy, niin tuosta pääsee irti rajasta, kun painaa pohjaan. Tässä on nyt siinä. Siinä on nyt se karkastu terä paikallaan ja tuossa sisällä on sitten ne lisäterät. Kyllä. Ja toihan on semmoinen tää Lonsing, että se on aina on se kylmä tai kuuma, niin tuossa tuo valkoinen nappi, se on tuo ryyppy. Niin se aina ryyppy päälle ja sitten tuosta virta päälle ja sitten tuosta painaa sitten käy. On vapaa kytkin, että se on niinku tyhjä känny terään paikalla, sit kun nappaa tuosta kaasua, niin sitten se nappaa sitä. Joo, kyllä. Ja sitten aina silloin, kun ei sitä käytä ja pitemmän sahauksen semmoinen 2-3 tuntia yhdellä terällä ja sitten terä vuorokaudeksi nukkumaan ja lepäämään. Ja se väsyy yleensä, sitten hitsaussaumasta se väsyy. Kyllä. Vaikka me tämä on niinku tehtaan suositus, se terän lepuuttaminen, mutta tuohon vesiastiaan, niin talvella nyt yleensä ei ikäytetä mitään, jos käyttää, niin jotain sinoolia käyttää. Joo, kyllä. Mutta vesijuoksien tälläkin läpää. Ei, kesällä sitten kun pihka lentää, niin fairia tai mäntysuopaa muutama lusikallinen ja veden sekoittaa sen. Säätää hanan niin, että se tiputtaa sitä sinne. Kurottaja, ensimmäisiä kurottajamallia. Se on kurottaja. Kyllä jännän näköinen laite. Nostaa tuonne 11 metriin ylös ja 5500 kiloa tuosta tyvestä. No. Siinä voimaa. Kyllä. Ja siinä on keinun lukko näköjään ja etuakselissa. Joo, kun se tulee 50 senttiä ulos tuolta, niin se lyö lukkoon tuon etuakselin. Siinä on etuveto, hydrostaattiveto muutenkin. Ja takavedolla menee, mutta sitten kun on kuorma päällä, niin painaa niin peräkevenne. Niin, ajon päällä, niin sitten siinä osia kontteihin sisään. Ja kun tuolta ei suunnilleen näe mitään, niin meni niin paljon rikkitavaraa, että sitä ei käytetä. Sitten mä sanoin, että no myyttekö sen, niin sanoin, että 15 000 markkaa niin vie pois. No. Se on ollut hyvä palvelu. Se on joka pyörässä, pyörässä on hyppää niitä. Ei.
Mitenhän vanha tuo? Mitä se sanoo, 88, kun se osti sen hän. 85. Kuulemma Suomen rikkaammalta mieheltä sen. Jaa. Ilmeisesti ollut siellä tehtä. Mikä se oli se viisi tehdä? Jo rollilla tuo. Niin. Kyyvissä on. Tankkaasta alkoi olla jo vähän aikaa tultu tuossa. Käypä välikahvit ja jatketaan kotia päin vielä reilu 300 kilometriä ennen kuin ollaan perille. Keli on kyllä tosi hyvä, on tämmönen kirkas ja kuiva. Kirkas ja kuiva keli, niin ei voi siitä valittaa. Eiku sumpit ja katsotaan sitten perille vähän kun puretaan tuo sahakyyvistä, että minkälainen se on. Up! Joo, reissusta on selvitty ja saha on uudessa kotipaikassaan. Semmonen 850 kilometriä oli tuo reissu. Sprinteri vei sen 12 litraa laskettiin tuossa äsken, niin 12 litraa sataselle se keskikulutus, ei se silleen paha. Siellä on taas pimmeä. Melkein aika tarkka vuorokaus eilen kun tähän ekan kerran tuli. Ollaan paikan vielä takaisin. Ei tänään oteta kärristä pois, sopi isä itse huomenna kahdella. Kahdella niin nyt ei mitään sen isompia testivetoja nyt tähän videoon tulee. Pitää kuvata joskus. Joskus sitten kun sattuu olemaan paikalla, kun tää on asemissa, niin katsotaan vähän miten se toimii. Mutta bensamoottori on siis tuohon teränpyöritykseen. Tää on aika iso, oliko tässä peräti metrinen halka sieltä oleva puu mahtuu olemaan. Järreä kone. Sitten on käsivaijerilla on niinku terän korkeusjäätö. Ja sitten syöttönopeus on niinku, tai syöttö, niin se on sähkömoottorilla sitten verkkovirralla. Niin tuossa on sitten sen ohjeen boksissa suunnanvalita ja nopeuden. Ja tullaan tuohon ketju tuohon pöytään, niin se pyörähtää se ketju tuolta kulmavaihteessa oleva rattan läpi, niin se lähtee sitten syöttämään niin kuin iteksi, ei tarvitse työntää. 6 ja 3 metrinen pöytä on tässä. Eli yhteensä 9 metriä on pöytä, eli olisiko se vain jo 8 metrisen puumirä, mikä niin kuin voi olla pisimmillä. Isä hommasta nyt sitä varten, että kun välillä tulee niitä saakeli isoja puita tuohon sahaspaikalle, niin ei tuo kenttäsirkkeli enää yläterän kanssa riitä. Mennäänkö siitä nyt se noin 70 senttinen puu niin kun läpi sen yläterän kanssa, niin sen isommat on sitten jo hankalia. Niin olisi tarkoitus, että tällä pystyy sen niin kuin ensin pienentämään ja sitten jatkamaan tuolla kenttäsahalla loppuun. Tämmönen hakureissu tällä kertaa. Ja sinällään onnistunut, vaikka yhden kerran taas kamera räpsähti. Mutta ei se pahaa mahtanut olla ylitys. Hyvä, eikö ensi kertaa? Moro.